Nylkemisessä tulee käyttää suojakäsineitä. Käytettävän veitsen ja muiden varusteiden tulee olla puhtaita. Nylkeminen aloitetaan takajaloista avaamalla nahka sorkan yläpuolelta säären ympäri. Terään tarttuneet karvat poistetaan. Nahka piirretään auki valkoisen karvan rajakohdasta suolistusviiltoon. Nahka viilletään rikkomatta lihaskalvoa. Rintapää piirretään suolistusaukosta alaleuvan kärkeen. Etujalat piirretään sorkan yläpuolelta alkaen jalan sisäpintaa rintalastaan saakka. Nahka nyljetään etujalkojen sisäpuolelta vetämällä nahkaa ulospäin ja kalvosta viiltäen. Nahka pidetään irti lihaksista ja vältetään karvoja koskemasta ruhoon. Nahan irrotusta jatketaan rintalastaan ja kaulaan, noin 10 senttimetriä piirrosta ulospäin. Takajalka nyljetään nivusesta alkaen. Kinnernivel nyljetään veistä käyttäen ja varotaan vahingoittamasta kinnerjännettä. Henki ja ruokatorvi irrotetaan yhdessä nielun etupuolelle. Varotaan rikkomasta pehmeää ruokatorvea. Torvet katkaistaan nielun etupuolelta. Ruoka- ja henkitorvea kiinni pitävät lihakset avataan ja työnnetään henkitorvi rintaonteloon. Pallea lihas avataan kylkiluita seuraten. Tartutaan henkitorveen ja poistetaan sisäelimet henkitorvesta vetämällä yhtenä pakettina. Keuhkot, maksa, perna, munuaiset ja sydän säilytetään erillään ruhosta. Uroksen sukuelimet irrotetaan viiltämällä ne irti peräaukon alapuolelta. Takajalka katkaistaan puukolla sääriluun yläosasta viiltämällä jänteet auki säären ympäri ja vääntämällä sääriluuta taaksepäin. Sääriluun voi katkaista myös sahalla. Kiinnitetään kinnerrauta kinnerjänteeseen ja nostetaan ruhon takapää ylös. Nyljetään nahka paisteista. Peräsuolen irrotus aloitetaan viiltämällä nahka peräaukon päältä. Veitsi puhdistetaan tai vaihdetaan, jos siihen tarttuu ulostetta. Peräsuolta vedetään ulospäin ja viilletään lihakset irti suolen ympäriltä. Vedetään irronnut suoli ulos. Käsineet ja veitsi vaihdetaan ennen työn jatkamista. Irrotetaan häntäruoto taljasta. Talja kiinnitetään lattiaan taljalukoilla. Ruhoa nostetaan niin, että talja alkaa irrota. Taljan irtoamista tarkkaillaan ja tarvittaessa autetaan veitsellä. Talja irtoaa puhtaasti jättäen lihaskalvon ehjäksi.
Osumakohdassa irrotetaan nahkaa veitsellä ja estetään lihaksen repeäminen. Etujalkojen nahka nyljetään ja vedetään talja irti päähän asti. Pää irrotetaan taljan mukana atlasnikaamasta eli kallon ja kaularangan yhtymäkohdasta. Nikaaman väli viilletään auki veitsellä ja avataan nikaamaa kiinni pitävät jänteet ja lihakset. Irrotetaan pää taljasta korvien takaa. Pään irrotuksen jälkeen veitsi puhdistetaan ja käsineet vaihdetaan. Etujalat katkaistaan veitsellä nivelen sisäpuolelta sääriluun yläosasta. Osumakohta puhdistetaan leikkaamalla vertynyt ja saastunut liha terveeseen lihaan asti. Osumassa pirstoutuneet luut poistetaan kokonaan. Lavat avataan jäähtymisen ja vertymisen poiston vuoksi. Lapa avataan ainoastaan lavan alta kainalosta. Avataan kuveelihat suolistusaukosta ja sahataan rintalasta auki. Ruhon sisälle jäänyt veri voidaan pestä kylmällä vedellä.